Hei, minun nimeni on Marjota Langefeld ja minä olen aivan täpinöissäni siitä, että me järjestetään luomuviinimatkaa Chileen Argentiinaan. Tämä matka on helmikuussa 2015 ja kestää kaiken kaikkiaan 2 viikkoa. Ja me lennetään Suomesta Santiago de Chileen ja ollaan ensimmäistä pari päivää Santiago de Chilessä, mikä on valtavan iso kaupunki. Siellä on todella paljon nähtävää. Tutustutaan siihen maan kulttuuriin. Kaupungissa on yli 6 miljoonaa asukasta. Ja täältä lähdetään sitten jatkamaan matkaa sinne, mikä meillä on pääaiheena sillä matkalla, on luomuviinit ja biodynaamiset viinit. Tutustutaan ensimmäiseen luomuviinitilaamme, joka on Odfjell. Meidän mielestä tämä on valtavan hyvää tämä viini ja meidän asiakkaittemme mielestä. Tämä on valmistettu Cabernet Sauvignon rypäleestä ja heillä on tuotannossaan paljon samettisen pehmeitä merloita esimerkiksi, ihastuttavia. Kaikki työ tällä viinitilalla tehdään norjalaisilla vuonohevosilla. Traktoreita ei ole. Täältä jatketaan matkaa Tyynemeren rantaan, mennään Valparaisoon. Ja Valparaisossa esimerkiksi mennään sellaisella raitiovaunulla, joka on kaupungin erikoisuus. Valehtelematta näin jyrkkiä rinteitä mennään ylös raitiovaunulla. Ja sitten olemme rannikolla, jossa käydään uimassa. Siinä on sellainen jääkylmä virtaus siinä meressä, mutta ei se meitä haittaa. Me ollaan suomalaisia. Ja täältä me lähdetään sitten jatkamaan matkaa. Mennään Andien yli. Andit on yli 6000 metriä korkeita. Ja siellä on yli 50 aktiivista vulkaania myös siinä Andeilla. Ja sitten kun mennään toiselle puolelle, mennään Argentiinaan, mennään Mendozaan. Ja Mendozassa on juuri menossa viinijuhlat. Ollaan mukana siellä viinijuhlilla muutama päivä. Ja sitten mennään tietysti Argentiinassa myös viinitiloille, luomuviinitiloille. Ja syödään, juodaan, grillataan iltaisin olivipuun varjossa. Ja sitten mennään myöhemmin uudestaan Andien yli toisesta kohtaa. Ja kun tullaan takaisin Andien yli Chilen puolelle, niin tullaan meidän luomuviinitilallemme, lempiviinitilallemme. Sen nimi on La Fortuna. Ja siinä valikoimassa tutustumme esimerkiksi tähän Venturan sarjaan. Siihen mennessä me ollaan nähty matka-aikana monta tuhatta tällaista laamaa. Ja minusta kiva tässä etiketissä sinänsä, että tämä etiketin ei ole tehnyt joku hirmu hieno kuuluisa designer, vaan tämän etiketin on tehnyt tämän viinitilan omistajan tytär. Ja mikä on vielä hyvä tässä luomuviinissä? Se on edullista, se on luomua, se on myös reilun kaupan tuote, eli fair trade. Voimme sitten paikan päällä tutustua ihan itse siihen, että mitä he ovat saaneet aikaiseksi tällä fair tradellään. Tämän jälkeen menemme Viinilaaksoon, ollaan siellä Wine Resortilla ja sulatellaan tätä kaikkea, mitä me ollaan koettu tämän matkan aikana. Ja sitten lähdetään takaisin Suomeen. Nyt minun tekee mieli sanoa, että aukaisempaa luomuviinipullon Manos de Mendoza, argentinalainen, meidän omasta tuotannostamme. Jos sinua kiinnostaa lähteä meidän mukaamme tälle luomuviinimatkalle, ota yhteyttä meihin. Löydät meidät netissä, kun googlaat Langefeld luomuviini. Löydät meidät varmasti. Ei sitten muuta kuin salut!